Hyvät naiset ja herrat, seuraavaksi pyörävaunujen esittäytyminen tässä asfalttialueella, että pyydän omat turvallisuudet ympärillä tästä. Ensimmäisenä lähtee amerikkalainen White kuoppelavaunu. Ajoneuvo, joka saa 4 vuotta sitten pelikunnalta lahjoituksena kansallisuudella puolustusvoimien käyttöön, niin oli 213, loput meni siviiliyhteiskuntaan. Armeijassa niitä käytettiin lähinnä raskaiden panssaritorjunta, ilmatorjunta ja kenttätykkien vetäjiin. Ei välttämättä kannata ostaa omaa käyttöön, kun niitä netin kautta saa Yhdysvalloista ostettua isolla rahalla. Mutta on jo kotikäytössä tulee vähän kalliiksi. Nimittäin tuo polttoaineen kulutus muun muassa lähentelee noin 200 litraa 100 kilometrillä. Siitä vaan ihan silmät itkyy täällä museolla. Museolla on tällainen myös YK:n käytössä oleva vaunu. No brittiläinen. Tänä päivänä tuollainen historiallisten ajoneuvojen, sanotaanko hengissä pitäminen, se on aika kallista puuhaa. Pelkästään siitä syystä, että varallisuuden saanti ei ole niin yksinkertainen. Ja nyt siihen pihaan saapuu juuri sattumoisin myös sitten suomalaista autoteollisuutta edustava Sisu A45. Tämäkin on yksityisessä omistuksessa oleva kuorma-auto. Harttuneemmat tunnistaa tämän ajoneuvon muun muassa nimeltään Se va a venir.